Matkustajapäiväkirja osa 37 500.1 Lokki 2 lokkia. Mä näen itteni ylösalasin tästä kameran kuvasta, eikä se ole hyvä merkki. Mä en jaksa enää. Me vaan tuntuu ainakin 2 tunnin matkalla ja tuntuu Tukholmasta ja tää rupee riittää. Hustlerin kaikki seksinovellit on luettu. Juho on tosi tylsä. Näette tästä varmaan mun takaa, että miten paljon täällä on tilaa. Tosi hemmetin paljon. On ihan täällä kyökissä. Kaljat on tuolla, mutta ei niitäkään voi juoda enää, kun me eilen juotiin jo niitä. Ei heti uudestaan. Nyt me sit katsellaan tässä lampaita ja Make välillä lähettelee ottaa viestiä. Sekin on niin väsynyt jätkä. Sitten ei tuu mitään järkevää sanottavaa. No niin, ja tervetuloa kanssamatkalaiset taas seuraavan pasunoiden. Tervetuloa kanssamatkalaiset seuraamaan pasunoiden voittokulkua läpi Euroopan, eli retkeämme kesänä 2007. Kävimme Sketsissä katsomassa paikat, 3 päivää täyttä ajoa. Juholla ainakin kädet ihan pumpissa, siitä on jo mainittukin edellä. Nyt jatkamme matkaa kohti Geneveä ja siitä sitten Lödöhön, eli Les Deux Alpsiin. Siitä ei sitten tiedetä, Jukka ja Make käy ajaa jonkun kisa ja siitä me sitten lähdemme eteenpäin, todennäköisesti Verbieriin ja jonnekin minne nyt sattuu menemään. Nyt pieni välipäivä ja turistivisailu Genevessä, Geneven keskustassa. Eksiminen todennäköisesti on yksi haasteemme ja siitä sitten eteenpäin seuraaviin haasteisiin. Minä kuittaan. Hei hei!
Mistä? Nyt lähtee alusta. Leokangista tultiin ja nyt ollaan Deckendorfissa. Täällä ajettiin, kuottiin vähän pätkää ja nyt tie terkanee, toista lähtee Imoa ja Jokkaa, mä jäädään tänne polttaa tien päälle. Ajamaan nyt tästä Frankfurtiin ja sen jälkeen joku Saksan Cupin kisa, joku whatever ja sit himaa vihdoinkin. Hyvä. Siinä se sit oli. Make, milloin koulu on alkanut? 14. päivä se vissiin alkoi. Tokari olisi pitänyt nyt jo olla niinku hauskas, mutta onneksi otin kirjat reissuun, niin pääsee opiskelemaan täällä. Siinä on rekkamiehen suihku. Suoraan ajon jäljiltä. Juholle kans, nää tekee toisillensa rekkamiehen suihku. Makelle on ihan omat dödöt. Makelle omat dödöt. Ai. Ota nyt vielä tää koko asetus tästä. Mulla ei ole mitään sanottavaa. Ei yhtään mitään sanottavaa. Kohta me ollaan Tanskan puolella. Heti kun me päästään toinen risteily, toivottavasti se on niin karmiva kuin ensimmäinen. Sitten voidaan vasta rupea ajamaan. Sitten vasta ruvetaan niinku polttamaan. Ollaan huomenna Les Get It's Onissa. Ja siitä sitten mennään. Siinä sitten ollaan ja törrötetään oikein kunnolla. Saksasta käydään ostaa vähän kaljaa. Nyt Juho lähti ajamaan. Nyt rupesi kaasujalka löytymään pikkuhiljaa. Tää on mun mielestä muuten ollut aika kiva reissu. Tosi hyviä uusia kavereita nähty ja viikinkejä ja siitä sitten näillä mennään.